Moikka. Spagaattiin pääseminen, moni sitä toivoo heti alkuun. Sehän tietenkin ottaa aikaa, että saat venytettyä sisäreidet ja lonkan koukistajat auki sen verran, että sinne pääsee. Mutta siis hyvä harjoitus on ihan perus sun aurinkotervehdys, missä tullaan siis polvi maahan ja venytetään sitä lonkan koukistajaa. Eli pari kertaa otat aurinkotervehdyksen. Oikein syvennät mahdollisimman pitkälle takajalkaa, niin huomaa, että täällä lähtee jo heti tulemaan lisää venytystä sinne sisäreiteen. Siitä vielä kun otat pienen taaksetaivutuksen, niin se lonkan koukistajakin saa paremman venytyksen. Toinen hyvä avaava liike on, kun olet alaspäin katsovassa koirassa, tuot jalan ylös ja sitten pudotat tuon kannan kohti peppua, eli skorpioniasana. Vähän vielä kääntää sinne taaksepäin, annat jalan pudota vastakkaiselle puolelle. Siitä taas saat helposti tuotu liskoasanaan, eli käsi tulee, tai jalka tulee käden viereen. Mun kädet on täällä sisäpuolella, ja mä lähden avaan polveen ihan kevyesti ulospäin. Ja tässä sitten hengitellen taas, hengitys on sun pääkeino, paras apu, miten sä pääset sinne mahdollisimman alaspäin. Elikkä tuot kädet, jos haluat lattiaan, jos saat, voit tuoda jopa kyynärpäät lattiaan ja tästä lähtee sitten avaamaan. Yksi vielä helppo keinova liike, staattinen, anteeksi, dynaaminen, on sitten ihan eteen taivutuksesta taakse painallukseen. Eli takareisi ja lonkan koukistaja. Hengitys mukaan sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Eli ihan helppoja liikkeitä. Tietenkin myös soturiasana antaa osansa sisäreiden venytykseen. Kaikki mikä jalkaa venyttää, vie sua aina lähemmäs sun spagaattia. Älä paina turhaa, ennemminkin hengittele syvään ja rauhallisesti sisään ja ulos. Rentoutat pakarat, rentoutat lanteet, pääset syvemmälle sun harjoituksessa. Eipä muuta tänään. Ihanaa päivän jatkoa ja jatketaan taas huomenna. Moi moi!